on pieni esittelyvideo Hermannin uudesta kodista. Siellä Hermanni syö ankanfileetä. Siinä on vähän Hermannin tavaroita. Hermannin kantolaukku, missä Hermanni itse asiassa viihtyy oikein hyvin. Siellä on turvahihna, mikä laitetaan tuohon kaulapantaan kiinni, niin ei pääse sitten putoamaan, vaikka sieltä yrittäisi hiukan hypätäkin. Mutta Hermanni on ollut siellä tosi kiltisti, kun ollaan oltu liikenteessä. Vähän pääsiäistunnelmaa. Ruohot on kasvamassa. Ensi viikonloppuna on Onnipojan synttärit. Ja joka vuosi on ollut aina pääsiäiskoristeet Onnin synttärinä, niin laitettiin sitten nytkin. Siellä Hermanni tutkii paikkoja. Hermanni! Hermanni! Menikö tää kissan pedille? Nyt. Siinä on kissojen ruokintapaikka ja siinä on se kuuluisa vesiautomaatti, josta kissat ja koira tykkää hirveästi juoda. Vesi pysyy tosi raikkaana ja vesi maittaa eläimille huomattavasti paremmin, kun se on koko ajan raikasta ja kylmää. Hermanni! Siinä on mun miehen rakentama portti. Se on just sopivan korkea, ettei Hermanni pääse siitä yli, mutta kissat pystyy siitä kuitenkin hyppäämään ja pääsee aina makuuhuoneeseen yöksi nukkumaan. Siinä on Hermannin paperi, mutta siinä se on kerran tehnyt siihen kakat, mutta sen jälkeen siihen ei olla tehty mitään. Täällä on Hermannin peti ja yökuppi. Täällä se kyllä päivälläkin pääsee syömään raksuja, kun se haluaa. Sieltä se tuleekin. Niin, kuka sieltä kipittää? Eikö sä sinne omalle pedille? Onko se Hermannin oma peti? Joo, Hermannin oma peti. Joo, Hermannin oma peti. Joo, niin, voi. Täällä on takkahuone. Täällä on kissan toiletti. Toinen kuomullinen. Hermanni ei ole siinä ainakaan vielä pahemmin tupannut, mutta aika tarkkana ollaan oltu, ettei sieltä mitään pökäleitä mennä maistelemaan. Ja tuolla onkin sitten meidän kylpyhuone. Sinne Hermanni aina tulee mukaan, kun käydään suihkussa ja saunassa.